Ymmärräthän, että tämä kaikki on epävirallista. Jos viranomaiset kyselevät, tulen kieltämään sinut kuin Pietari Jeesuksen hiilivalkealla. Sattuneesta syystä en edes tiedä, kuka olen. Sitten meidän on tyytyminen suulliseen sopimukseen. Satanen. Kuussa. Viikossa. Maksetaan etukäteen joka maanantai. Eipä ole halpaa. Minunkin on elettävä. Monet maksaisivat merinäköalasta moninkertaisesti. Ettekä näytä siltä, että selviätte talven yli. Itse näytätte olevan pulskassa kunnossa. Entä sähköt? Sisältyy vuokraan. Sähkölaitoksen tolppa on tuolla. Voin lainata hohtimet. Milloin voin muuttaa? Heti kun käännän selkäni. Entä avaimet? Näettekö jossain lukkoa? En. Älkää sitten saivarrelko, tai veen ovenkin mennessä. Kuukauden vuokra etukäteen. Saatte rahat jo huomenna, jos luoja suo. Hänen tiensä ovat minulle tuntemattomat. Mutta, jos ette maksa, lähetän tappokuorani puraisemaan sinulta nenän pois. Siitä olisikin vain riesaa. Varjostaa maisemaa, mihin ikinä menenkin. Ette voisi enää tupakoida suihkussa. Näkemiin.